Hei rakas, onks kaikki ok? On. Onhan just sain pojan nukkumaan. Ihana kuulla susta. Olin jo vähän huolissani. Miten teillä on mennyt? Milloin sä tulet kotiin? Halo? Tiedän kaiken mitä on tapahtunut. Ei se sun vikaa. Onko kaikki hyvin? Se kuulostaa jotenkin. Mä hoidan kaikki kuntoon ja tuun takas kotiin.